No joo, tuli vihdoinkin kaivettua tääkin esille, että se on aika lailla vuoden seissyt tuolla navetassa ja pikkusen tullut asialaineelta, että se tosiaan jäi jo kuntosena sinne, mutta vaihelaatikon mä joudun siitä lainata toiseen ja kaasari, mutta pestääs nyt ruvetaan sitten kattoo loppuja kiinni. No joo, nyt tulisi korolla pesty, että se tosiaan on vuoden 80 pikkulamppu DX. Ja sitten tää tuli mulle ilman moottoria ja paljon muutakin keulausia puuttu. Mä ne pistin siihen ja sitten mä laitoin 83 moottorin ja sitten vaihelaatikon otin yhden 5-vaihteisen, mikä tulee hyllysään. Ja sitten tuli, että kaverilta tommonen DX Farmari K70 ja sitten kun se olisi vaihelaatikko vaan siitä itse halunnut, niin mä sitten sovellin, että mä otan tästä nää vaihelaatikon, että mä saan sen piettyä kokonaisena, niin ei tarvi sitä purkaa, kun se oli muutenkin niin kokonainen ja näin. Niin. Sitten mä otin tästä sen pois, mutta nyt sitten aletaan katsoa tätä näin. Että se olisi tarkoitus laittaa takas liikenteeseen, että se on 90-luvun puolivälissä muistaakseni poistettu. Ja tää tuli tosiaan Kasipallolta mulle ja se oli tää, mä en muista mistä se kävi hakee ja sitten mä näin sen pihalla, kun mä meinasin tätä ostaa 10 vuotta sitten, kun se tuli eka kertaa myyntiin, mutta mä en saanut silloin sitä myyjää kiinni. Niin tästä meni jollekin toiselle, joka purki tätä, että siitä lähti silloin noin lokasuojat ja muuta. Niin mä sitten tulin ilman loksuja tämä mulle ja mä sitten otin ne, kävin hakee ja näin, että ei tässä hirveästi ole hitsottavaa, että se on aika hyvin sen suhteen päässyt, että takakaadet joutuu tekemään ja ovet mä vaihan parempiin ja vähän muuta, mutta ei tää hirveän työläs projekti on loppupeleissä. No joo, katsotaan löydetäänkö me täältä vaihelaatikkoa ja sitä tukia siihen kannaketta. Tuolla näyttää yksi hyvältä. Tää on oikeastaan kaksikin. Otetaan vaikka tämän puoleen. Siinä ei oo sitä tukea. Katsotaan löydetäänkö me sitä vielä. No niin, sieltä löytyi perus toi K40 ja sitten toi tuki, mutta tähän ei löytynyt sitä, mikä tulee tuohon päälle. Mutta se on nyt ihan vitun se ja sama, että laitetaan se nyt sinne ilman sitä, niin saa ainakin, että kardaan ei koko ajan paukuta siellä ja eikä se jostain se tukikin siihen, tai siis se vitun pusla juttu, niin siihen löydy, että heitetään nyt tuonne alkuun ja katsotaan mitä sitä tulee. Joo, nyt on kone hollillaan ja huomasin sitten, että otin vahingossa tuon etukepillisen laatikon, kun olisi takakepillinen pitänyt olla, niin se keppi tulee sen verran eteen siinä laatikossa, niin se sitten ottaa tuolla vähän kojelautaan kiinni ja mulla on pikkukaroliin kuitenkin tolle etukepilliselle tarve, niin mä otan tuo huomenna vittuhun tuolta ja pistän sitten oikean laatikon tilalle. Että mä katsoin, että mulla oli niitä kyllä, mutta niin siinä oli vaihekeppi irti, että pitää katsoa sitten, että siellä kaikki pykälät menee ja näin, niin ja sitten sen kanssa tarvitse tapella. Ja kaasareita mulla oli tuossa hyllys vielä jonkun verran, niin putsaa vähän ja pistää paikalleen, niin ja käy hakee bensaa sitten, että vois kokeilla vieläkö tää käy, että siinä tuli ongelmana silloin se, että kun se tahto takerrella noin venttiilit vähän sen, niin huomasin sitten, että vaikka se näytti tyhjältä se tankki, ja mä pistin 10 litraa uutta tavaraa, mutta siellä oli vähän sitten liisteriä pohjalla, niin se jumittelee venttiilejä, niin pitää sitten vaihtaa uudet bensat sinne, niin kokonaan, että tyhjää sen tankin aivan kaikki ja kahtoo sitten. Eiköhän siitä nyt jotain tuo, onpa ainakin korkattu tääkin projekti taas vaihteeksi, että kokeillaan nyt, että saisi ainakin niin kuin kaikki paitsi ruosteet laitettua ennen kuin seuraavan kerran pitää taukua tästä, että tää nyt kuitenkin aika valmiina jäi, mutta se, että sitten kun otin tuon laatikon, niin se oli helposti lainata muitakin osia, että ajattelin, että se menee kuitenkin niin kauan, että taas jatkaa, mutta ei sitä passaisikään lainata projektia sitä osia, mutta joskus sitä vaan joutuu. Mutta joo, tää säätyi nyt tältä päivältä, että palataan taas sitten
huomenna todennäköisesti asiaa. No joo, tänään ei oo hirveän aikaan saava päivä ollut, että tuossa tosiaan on se vääränvaihelaatikko. Ja nytten tuolla on paikallaan se uusi. Kuten näkee, niin toi keppi tulee nyt tuon reijän keskelle. Ja siellä on nyt pari pulttia tämmössä hollillaan kardaani siellä on paikallaan ja näin, että taitaa vaikka se kaasari, katsotaan nytten tuolta hyllystä. Ei toi jonkun ihan joku muu. Ja tällä puolella nyt ei ookaan noita kaasareita enää noihin K-moottoreihin, mutta niitä löytyy sitten tuolta toiselta puolelta, että otetaan sieltä sitten joku toinen päivä se kaasari, että nyt on kyllä hermot kulutettu tältä päivältä loppuun, että ei mennä millään mennä toi laatikko paikalleen. Toki se on vitusti helpompi näihin pistää toi laatikko ja kiinni kun on kone irti, että pistää ne sitten pakettina sinne, että se menee hyvin nätisti sinne kun nostaa sitten ottaa sen kepivän vaihteistosta pois ja tunkkaa auto ylös ja nostaa sen koneen sinne kulmassa, niin silloin se mahtuu menee sinne hyvin, että näin se on vähän vittumainen, mutta kun mä en jaksanut ottaa tuonne toiselle puolelle, missä mulla on nostin, että olisi saanut sitten, tai niinku tommonen talionostin, ettei siellä autonostinta ole, mutta joo, niin olisi saanut siellä paremmin, mutta se on voi, tulipahan taas tehtyä. Palataan taas tähän kimppuun joku toinen päivä.